Mun nimi on Milla Lind ja mulla on putkinäkölasit päässä. Näillä demonstroidaan 10 asteen näkökenttää. Nää päässä ei voi nähdä mitään liikettä täällä sivuilla tai alhaalla tai ylhäällä. Näkee ainoastaan sen, mitä on aivan tässä edessä. Ja kun mä otan nää pois, niin mä en näe yhtään sen enempää. Mä oon siis vaikeasti näkövammainen. Lisäksi mä oon täysin kuuroutunut. Mä kuulen tosi hyvin näillä sisäkorvaistutteilla. Mulla on tällaiset molemmissa korvissa. Mä kuulen näillä niin hyvin, että mä en itsekään muista, että mulla on kuulovamma, mutta silloin kun mulla ei näitä päässä, mä oon täysin kuuro. Mä en kuule pommiakaan. Me vammaiset ihmiset käytetään ihan niitä samoja palveluita kuin kaikki muutkin. Me käydään samoissa marketeissa ja ravintoloissa ja kahviloissa ja terasseilla ja teattereissa ja kirjastossa, virastossa, koulussa, työpaikoilla. Meille se vaan edellyttää sitä, että tämä maailma pitää olla tietyllä tavalla esteetön. Niin sen itsenäisemmin me sinne palveluihin pääsemme. Esteettömyys alkaa kotiovelta ja meillä vammaisilla on usein käytössä esimerkiksi kuljetuspalvelu helpottamaan juuri sitä, että on liian vaikeaa päästä sieltä kotiovelta vaikka sinne bussipysäkille. Tai sitten bussit tai muu julkinen liikenne ei ole riittävän saavutettavat esteetöntä. Esteettömyys ei ole pelkästään sitä, että ei ole portaita. Esteettömyys tarkoittaa hyviä valaistuksia. Paras valaistus on tasainen, epäsuora, ei häikäisevä ja riittävä. Hyvää akustiikkaa. Kaikuisassa tilassa on tosi vaikea saada selvää kenenkään puheesta tai kuulutuksista. Hyviä kontrasteja. Varsinkin meitä näkövammaisia kontrastit auttaa erottamaan esimerkiksi sen oven jostain seinästä. Tai opastekyltit. Opastekyltit olisivat aina tummalla pohjalla valkoista tekstiä ja riittävän isoa fonttia. Isot laajat valkoiset pinnat häikäisee monia. Esteettömyyttä on myös induktiosilmukat. Monissa teattereissa on muutama induktiosilmukkapenkkirivi. Meille kuulovammaisille, joilla on erilaisia laitteita päässään, niin pystytään käyttämään sitä silmukkaa niin, että kun joku puhuu siihen mikrofoniin, niin me kuullaan se ikään kuin selkeämmin sen silmukan kautta. Näitä silmukoita yleensä ja muita esteettömyysratkaisuja yhä useammin rakennetaan juuri sinne yleisöön, mutta nyt kannattaa vähitellen muistaa, että me vammaiset ihmiset olemme monesti myös se tuottava osapuoli. Olemme aika usein myös siellä lavalla, joten sinnekin pitää rakentaa sitä esteettömyyttä. Kun mä menen johonkin liikkeeseen, niin mähän kuljin aina valkoisen kepin kanssa. Niin mä todella tykkään siitä, että sieltä tulee joku myyjä multa kysymään, että voiko mua auttaa. Mua saa aina auttaa. Mä en sitä paitsi itse erota, että ketkä siellä on liikkeen henkilökuntaa ja ketkään muita asiakkaita. Joten on tosi kiva, jos multa tulee suoraan kysymään, että voiko mua auttaa. Näkövammaiselle ei kannata sanoa, jos mä kysyn vaikka jostain kastelukannusta, että missä teillä näitä on, niin huitastaan, että tuolla noin ja me vasemmalle. Niin emme välttämättä edes näe, mihin päin sä huitaset. Paras tapa on oikeasti, että tarjoa mulle kyynärvarsi, mä otan siitä pullootteen ja mä tuun tosi nätisti sun perässä, eikä me törmätä mihinkään, eikä mitään kaadu. Ja mä löydän sen tuotteen, mitä mä olin halunnutkin. Meillä kuulonäkövammaisilla on tosi usein käytössä tulkki. Ja viittomakielen tulkin tehtäviin kuuluu sen kielen kääntäminen viittomakieleltä puheelle ja päinvastoin, niin sen lisäksi myös opastus ja kuvailu. Tulkin kanssa mulla on tosi turvallinen olo, että mulla on toisessa kädessä tulkki ja toisessa kädessä valkoinen keppi. Kukaan harvoin yrittää siitä meidän välistä kävellä mihinkään ja tulkki huolehtii siitä, että mä en törmää mihinkään ja kepillä mä saan ne maan pinnan muodot ja itse asiassa sen kulkuleveyden selville. Se on kaikkein turvallisin tapa liikkua. Sitten meillä on totta kai vammaisilla ihmisillä tulkin lisäksi voi olla myös avustaja tai joskus on vain avustaja. Mutta oli se tulkki tai avustaja, niin se vammainen ihminen itse on se, joka niitä asioita hoitaa. Tulkki ei vastaa mun puolesta koskaan, eikä se esitä mun puolesta kysymyksiä. Jos me ollaan vaikka asiakaspalvelutilanteessa, niin kysy ja puhu aina suoraan mulle. Kuulovammaisen ihmisen kanssa on tosi tärkeää, että pidetään ne kasvot suoraan siihen asiakkaaseen päin, koska moni kuulovammainen hyötyy siitä, että saa katsoa huulia. Huulinta lukeminen nyt maskiaikana on ollut tosi haastavaa ja niin onkin tullut näitä ikkunallisia maskeja.
Ja jos samaan aikaan puhut ja käännät päätä vaikka jonnekin toiselle puolelle, niin voi olla, että se kuulovammainen ei sit saa selvää, mitä sä sanot. Että se voi olla joskus täysin riippuvainen siitä huulion näkemisestä. Sitten meillä vammaisilla on erilaisia pieniä apuvälineitä. Meillä on suurennuslaseja. Näitä voisi olla vaikka kaikissa asiakaspalvelupisteissä. Samoin kuin tällaisia allekirjoituskehikoita. Tämä on niin näppärä, kun on joku vaikka pankissa joku, mikä pitää allekirjoittaa tai hotellissa. Tämä laitetaan siihen kohtaan, missä on se allekirjoitusviiva ja jopa sokea löytää tämän aukon tästä ja saa kynällä kirjoitettua siihen nimensä. Sitten meillä näkövammaisillakin on usein tämä liikkumisesteisen pysäköintilupa. Kuvasta voisi päätellä, että se on vain pyörätuoli ihmisille, mutta tämä on yksi turvallisuustekijä. Kun mä ajan vaikka jonnekin markettiin, niin on tosi hyvä, että me voidaan pysäköidä auto siihen mahdollisimman lähelle sitä oviaukkoa. Koska sitten kun me tullaan sieltä marketista niiden kassien kanssa, niin mä en pysty pitämään missään sitä opastusotetta. Ja mulla ei riitä näkö havaitsemaan ohjaajavaa liikennettä tai eteen juoksevia lapsia tai koiraa tai mitä tahansa. Niin se on turvallisuusasia, että me päästään mahdollisimman nopeasti siitä kaupan ovelta siihen autolle. Sitten meillä on esimerkiksi näissä meidän käyntikorteissa, ne on mattapintaiset, ne ei häikäise, se on tummempi pohja ja vaaleampi teksti. Ja täällä viimeisellä sivulla se on pistekirjoituksella. Pistekirjoituksen käyttäminen on ihan tavallista monille näkövammaisille, mutta ei kaikille. Meillä esimerkiksi nykyään kännykässä on niin paljon hyviä sovelluksia, jotka voi melkein mitä tahansa tekstiä tai tuotetta kännykälle näyttää ja se kertoo mikä se on. Mutta pistekirjoitus on silti edelleen semmoinen itsenäisen elämän selviytymisen keino. Esimerkiksi rautatieasemilla on tosi hyvä, jos vaikka menee liukuportaat raiteille, niin siinä alhaalla olisi se pisteellä merkitty se raiteen numero. Se on hyvä, kun sen saa jotenkin itse tarkistettua. Ja kun pistekirjoitusta on jossain julkisissa tiloissa, niin täytyy aina huolehtia sen puhtaudesta. Että me sokeat käytetään tosi usein näitä 10 näkevää sormea ja tosi rohkeasti, mutta se on aina ärsyttävää, jos pinnat on tosi likaisia. Myös siisteys on yksi esteettömyystekijä. Sitten me käytetään lisäksi me vammaiset ihan niitä samoja verkkopalveluita kuin kaikki muutkin. Sitä omaa veroa ja verkkopankkia, Kelan palveluita, nettikauppoja, ihan kaikkea. Ja se, että me pystytään niitä käyttämään, riippuu siitä, miten saavutettaviksi ne on rakennettu. Että minä esimerkiksi käytän jatkuvasti tällaista käänteistä näyttöä. Eli mulla on aina musta pohja ja siinä on valkoinen tai keltainen teksti. Mä en pysty näkemään valkoiselta pohjalta minkään väristä tekstiä. Mulla valkoinen pohja häikäisee niin paljon, että mä saan siitä vaan migreenin. Ja nyt, kun on näitä etäkokouksia ollut paljon, niin koko aika joku jakaa omaa näyttöä. Niin lähes ainahan se jakaa sitä standardia valkoisella pohjalla mustaa tekstiä tai joku käppyrä. Mä en näe sitä. On tosi tärkeää, että näkövammaisille varsinkin aina sanallistetaan se, mitä sä oot siellä esittämässä. Ei voi jättää mitään esitystä pelkästään sen varaan, että koko yleisö saisi sen silmillä sen tiedon sieltä. Meitä vammaisia voi olla kaikissa yleisöissä mukana. Ja meitä on monissa oppilaitoksissa ja työpaikoilla. Ja on aika hauskaa joskus ajatella, että mä menen johonkin kauppaan, niin siellä se myyjä olisikin pyörätuolissa. Mä mietin aina, että hitsit, se olisi niin taitava opas. Mä voisin ottaa pyörätuolin kahvoista kiinni ja sitten me mennään just sinne, mitä mä olin etsimässä. Mutta meitä vammaisia ei vielä ehkä kohdata ihan joka paikassa. Tai ei edes pidetä sitä jotenkin niin kuin asiana. Kannattaa aina tulla kysymään, voiko auttaa. Se on joka kerta hyvä tapa. Yksikään vammainen ei ole samanlainen kuin toinen. Kenenkään toimintakyky ei riipu pelkästään siitä diagnoosista, joten sitä on turha edes tietää välttämättä. Jokainen ihminen on ihminen ja aina saa tulla kysymään, voinko auttaa. Tehdään tästä maailmasta yhdessä vammaisjärjestöjen kokemusasiantuntijuuden avulla kaikille esteetön ja saavutettava. Kiitos.